Tervetuloa takaisin Skedeskolleen. Pistetään tähän ihan aluksi pyörimään muutamat oppilaiden lähettämät klipit aikaisempiin oppitunteihin liittyen. Ja tämän päivän oppitunnin aiheenahan on siis board slide, jonka on ehdottanut käyttäjä nimeltä Blaze, eli Play ja 3 Zetaa. Siinä on 24 tykkäystä ja kommentti itse asiassa menee, että olisiko Board Slide tai Big Spin, ja mä nyt valitsin niistä Board Slidein, koska me ollaan käyty nyt flättitemppuja, niin sitten on hauska, että myös tämmöinen kurvi- tai reilitemppu myös slide-osastolta. Ja koska nyt me ollaan siis ekaa kertaa menossa slideihin, tai niin kuin kurbitempuihin tai reilitempuihin, niin tässä tulee olemaan tosi paljon teoriaa, koska pitää puhua vähän siitä, että mikä on, mitä tarkoittaa, että on backside, mikä on frontside. Mutta, kuten tässä vaiheessa ollaankin jo totuttu, niin ihan ekaksi aloitetaan historiasta. Boardslidin jäljet johtavat tonne 70-luvulle ja puuliskeittaukseen. Puulissa skeitattiin ja siinä tehtiin tämmöistä temppua kuin rock and roll, mikä on siis ihan vaan se, että ajatellaan vaikka nyt, että jos tää mun jalka olisi kaari, niin täältä tullaan kaaressa, sit pohja osuu sinne kaaren hyllylle, sinne kopariin ja sitten kääntyy sit pois. Tää olisi siis rock to fake ja tää olisi rock and roll. Ja jos tää mun jalan itse skeittaaminen ei oikein aukee, niin tässä nyt on vielä video siitä, että mikä on rock and roll. Jos mietitään ihan näitä nimiä, niin rock and rollhan on siis lainattu siitä musiikkityylistä, rock and roll, mikä varmaan kaikille tuttu. Ja sehän siis nimi on itse asiassa vähän sellainen pikkutuhma, koska siis rock on vähän niin kuin keinoa ja roll on kieriskellä. Että se niin kuin on alun perin viitannut käsittääkseni johonkin noihin lemmentouhuihin ja sitten sieltä sitten lainattu tuohon skeittaukseen rock and roll. Rock and rollista, eli tuosta rock and rollista, kehittyi sitten tämä board slide. Tämmöinen tyyppi kuin Peter Keevy Gifford 70-luvun lopulla. Niin rupesi tekemään puuleissa sitä rock'n'rollia, mutta silleen, että se ei tehnytkään sitä paikallaan, vaan se rupesi liukumaan sitä koparia pitkin. Ja siinä on niinku tavallaan ensimmäiset sellaiset niinku board slideit, että toki se on aika eri juttu sitten rupeaa tekemään niinku streetillä, mutta kuitenkin siinä liutaan laudan pohjalla. Tässä nyt on se kopari, niin siinä liutaan sitä pitkin. Ja siis nehän kuulostaa, kaikki skeittitempujen nimet kuulostaa tosi siistiltä, niinku kickflip ja treflip ja board slide ja tällä teet, mutta sitten jos mietitään niitä suomiksi, koska siis jenkeillehän ne nytten, tai kaikille niinku englanninkielisille, niin sehän board on tää niinku lauta ja slide on liukuminen, niin eikö kuulostaisikin pikkasen köpöltä silleen puhua lautaliuvusta tai potkupyörähdyksestä tai tällä teistä, että no se on ihan mielipidekysymys, mutta siis tällä trukkien välisellä osalla liuvutaan board slide. Sitten kun me puhutaan siitä, että kuka teki ekan board slidein streetillä, niin siihen ei ole mitään yhtä selkeää vastausta, koska siihen aikaan monet tyypit niin kuin samaan aikaan oppi juttuja, ja sitten se on aika semmoinen perusjuttu kuitenkin se board slide, niin siihen on todennäköisesti moni tyyppi samaan aikaan sitä tehnyt sitä board slidea. Corey O'Brien on semmoinen nimi, minkä varmasti moni sitten niin kuin, tai allekirjoittaa sen väitteen, että Corey O'Brien olisi ollut se kuitenkin sen ekan board slidein. Ja sitten myös John Lucero, miten se nyt äännettäisikään, niin se on sitten toinen tyyppi, joka paljon mainitaan näissä sitten, että kuka on keksinyt board slidein. Natas Kaupas ja Markon Charles on kuulemma ekat tehnyt, ketkä on tehnyt hänkkään board slide, ja se on kuulemma vielä samana päivänä ja samaa reiliä, että ne on ollut samoilla sessareilla ja oppinut sen tempun sitten siinä. Mutta nämä nyt on aina vähän tälleensä, että vaikea näistä 100% faktaa saada, ja kannattaa suhtautua kaikkeen, mitä mä sanon, niin vähän varauksella, koska eihän tätä ole mihinkään historian kirjoihin kovin tarkasti kirjoitettu, että mäkin vaan luen jostain eri nettisivuilta tai on lukenut aikaisemmin, ja sitten on muodostunut jotain mielipiteitä, mitkä ei kaikki välttämättä pidäisi paikkaansa, mutta tolleen se niin kuin aika pitkälti varmaan menee ne niin kuin tempun, niin kuin ketä pidetään sen tempun niin kuin keksijöinä tai tälleensä. Ja sitten kun me ruvetaan ihan niin kuin menee siihen temppuun, että miten board slide tehdään, niin se on siis on tosi helppo määritellä. Ja kun puhutaan board slideista, niin silloin viitataan useasti backside board slidein. Tempuissahan on siis backside ja frontside puolet. Mä kerron niistä kohta vähän enemmän. Mutta nyt tässä jaksossa puhutaan backside board slideista enimmäkseen, koska mä oletan sitä, että se on se, mitä ihmiset rupeaa ekaksi niin kuin treenaamaan. Backside board slideissa tehdään
90 asteen frontside ollie, ja sitten siinä liuutaan sillä laudan trukkien välisellä osalla siellä pohjassa. Ja sen takia, ennen kuin sä rupeat opettelemaan board slide, niin sun kannattaa osata ollia ja kannattaa osata ajaa siinä niin kuin kruisailla vaan laudalla ja kääntyillä, ja sulla on tasapainoa siinä ja tälleensä. Ei ole itse asiassa täysin niin kuin välttämätöntä sen ollien osaaminen, koska jos se tarpeeksi matala se este, niin sä voit mennä siihen ihan vaan keulimalla sillä skeitillä siihen, ilman että sä teet edes ollien, mutta oletetaan nyt, että sä osaisit vaikka ollien jo. Ja board slide on varmastikin helpoin. Tietenkin näissäkin on eroja, että mikä on kellekin helppoa ja mikä ei. Mutta board slide on varmasti, sanotaan ainakin, että yksi helpoimmista näitä ekoista tempuista, missä sä pääsit siihen fiilikseen, että sä liuut jotain pintaa pitkin. Ja koska mulla on tää jalka edelleen puolikuntoisena, niin tässä on tätä käsiskeittausta täällä olkkarin pöydää vasten. Elikkä mä oon regulaari, elikkä mä menen vasen jalka eellä. Backside board slide ja kaikki backside temput on ne, mitkä on hypätessä mun kantapäitten puolella se este. Jos ajatellaan, että sulla on kaksipuolisuutta, sulla on kantapää ja varvas. Jos hypätessä se on tässä, se kurvi on kantapään puolella, niin silloin kaikki on backsidea. Backside board slide, backside nose slide, backside crooked grind, backside feeble, backside fiftari, backi 5-0, backi teili, backi lippi, backi blundslide, backi nose blundslide ja niin eteenpäin. Yksi poikkeus on, ja se on lähinnä vaan tällainen niin kuin terminologinen juttu. Tää nyt menee pikkasen vähän niin kuin off topiciksi, mutta ei anna tässä häiritä. Jos sä tuut täältä ja teet frontside olliella switch 5-0 tai fake nose grindiin, mä en tiedä, onko se edes hirveästi muualla maailmassa, mutta Suomessa sitä sanotaan chinkiksi. Niin vaikka se on backside-puolella se kurvi siinä hypätessä, niin tätä sanotaan frontside chinkiksi. Jossain se saatetaan sanoa backside chinkiksi. Mutta se tulee siitä, että tämän tempun ihan oikea nimi on frontside ollie to fake nose grind. Tai frontside ollie to switch 5-0. Mutta siinä on kuitenkin, että sitä on aina sanottu sitä niin kuin frontside ollie to something. Niin sitten se on jäänyt siitä, että frontside chinkki. Ja sitten taas, jos se olisi se tilanne näin päin, eli se on tässä sun niinku varpaitta ja polvien eessä se homma, niin sitten kaikki on frontside. Frontside fiftari, frontside boardi, frontside bluntti, frontside wheelie, mitä näitä onkaan. Sitten näissä on semmoinen yleissääntö, että sitä etuliitettä, eli frontsidea tai backsidea, niin sitä ei sanota muuton kuin silloin, kun puhutaan siitä vaikeammasta hommasta. Tämä on niinku tämmöinen pelkistetty nyrkkisääntö. Eli jos joku puhuu fiftarista, niin se todennäköisesti tarkoittaa frontside fiftaria. Ja sitten erikseen sanotaan backside fiftari, koska se on ehkä pidetään backside fiftaria vaikeampana yleisesti ottaen kuin frontsidena. Tietenkin, että jos sulle on paljon helpompi backside fiftari ja sitten sä puhut sun kavereille, että sä vaikka teet pelkkää backside fiftaria, niin silloinhan se sun kavereille saatat sanoa sille, että hei, että kuvaappa tää, kun mä teen tuohon fiftarin. Ja kaikki sun kaverit tietää, että sä tarkoitat backside fiftaria. Mutta sitten, jos mietitään niin kuin vaikka kuvatekstejä jossain lehdessä tai tällaisen, niin useasti se on se, että mikä on niin kuin yleisesti ajateltuna helpompi, jos se etuliitellä tämän pois. Eli frontside tailslidea pidetään helpompana kuin backside tailslidea, niin sitten se on silleen, että saattaa olla frontside tailslidesta, se puhutaan vaan tailslidina, ja backside tailslidesta puhutaan backside tailslidina. Samassa kaikissa tempuissa crookeri harvoin sanotaan backside crooked grind, koska se on niin kuin niin paljon yleisempi ja niin paljon helpompi niin monelle ihmiselle backside crooked grind kuin frontside crooked grind, niin silloin puhutaan vaan crooked grindista, tai niin kuin crookista, crookedista, millä termillä sitä nyt kutsutaankaan. Sitten on muutamia sellaisia temppuja, millä ei ole, niin kuin voi olla puolta. Esimerkiksi, no siis useasti skeittareiden mukaan nimetty, esimerkiksi suski grind, mikä on Aaron Suskin mukaan nimetty, hän on siis, en tiedä, onko eka tyyppi, joka sitä on tehnyt, mutta hän on tehnyt sitä niin paljon, että se on tavallaan nimetty sen mukaan. Vähän niin kuin Treflipistä, kun puhuttiin viime jaksossa, niin oli se sitten, että tämä Jason Lee teki sitä niin paljon, että se tavallaan sitten, se niin kuin, sitä pidetään sen temppuna, vaikka Rodney Mullen teki sen aikaisemmin. Mutta Aaron Suski teki paljon sellaista niin kuin backside 5-0 ja backside tailslidein välimaastossa olevaa temppua, niin se on suski grind. Ja siinä ei sanota, että se on backside suski, koska frontside suski ei niin kuin ole, että suski grind on niin kuin aina backside puolen temppu.
Sitten Barley Grind, mikä on sitten Donny Barleyn, niin se on aina niinku frontside ollilla switch smittiin, tai switch frontside ollilla niinku normi smittiin. Frontside ollilla smittiin, niin se on Barley Grind, Donny Barleyn mukaan, joka samalla lailla teki sitä niin paljon, että siitä tuli sen nimikkotemppu. Ei ollut välttämättä eka kuka sitä teki, mutta teki sitä varmasti sille eniten siihen aikaan. Sitten on tulee, nämä on näitä useampiakin, mutta tulee mieleen ainakin Bennett Grind, joka on sitten tämän Bennettin mukaan, se teki niinku tavallaan niinku backside barley, eli backside ollilla switch backside smittiin. Tai switch backside ollilla backside smittiin, mutta kuitenkin niinku sama kuin barley grindi, mutta backsideina, niin sit siitä tuli Bennett Grind. Ja näitä esimerkkejä olisi varmaan enemmänkin, jos nyt rupeisin oikein miettimään, mutta tässä nyt on muutamat tällätteet. Sitten kun sä rupeat tekemään board slidea, niin siinä on kaksi tyyliä tehdä poarsen. Sä voit tehdä joko sen kurbiin, tai sit sä voit tehdä sen reili. Jos sä teet poardin johonkin kurbiin, niin silloin sun eturenkaat on siellä liuuttavan pinnan päällä. Ja sit jos sä teet sen reiliin, niin silloin se on pelkästään tuossa pohjalla se, missä tulee paljon enemmän tällaista niinku tasapainoiluhommaa. Mä sanoisin, että nyt puhutaan vaan kurbi board slideista. Se on helpoin. Ja sit kun sä rupeet sitä tekemään tarpeeksi kauan, niin sit sä pääset siihen jyvälle, että miten siinä reilillä tasapainoillaan. Mut kun kurbiboardista puhutaan, niin tän ihan varmasti jokainen teistä, joka osaa rullata skeitillä ja tehdä edes vähän ollia, niin pystyy tekemään tän board slidin. Sä voit aluksi ajaa ihan suoraan päiten sitä jotain kanttaria vaikka. Vahaat sen kulman, mitä liuutaan, ja vahaat sen päällisosan, missä renkaat liukuu. Sit sä vaan rupeet tuleen sitä päiten, ja uudestaan ja uudestaan. Mut sitten kun sulla on hallussa se board slide, että sä pääset aluksi sitä kurbiin, sit sä voit kokeilla sitä vähän pidempiä matkoja, sit voit kokeilla vähän korkeampaan kurbiin, ja vaikka alaspäin menevään tai ylöspäin menevään, ja sit sä pystyt sitä niinku tekemään todella paljon erilaisiin juttuihin. Ja board slideista, kuten kaikista muistakin slideista ja grindeistä, niin niihin on menty sisään kaiken näköisillä flipeillä, ja niistä on lähdetty pois kaiken näköisillä flipeillä. Niin, ja sit pois lähdöstä varmaan pitäisi vielä puhua, että sit kun niin, oho, nyt mä oon opettanut vasta, että miten siinä liuutaan. Mut pois lähdöstä tietenkin hyvä myös puhua. Sitten kun se kurbi rupeaa loppumaan ja slaidi rupeaa olemaan siinä, niinku, että se niinku loppuu se kurbi, sit vaan käännät. Samaa mitä voit flatillä tehdä, vaan että painotaakkeja ja kääntää ja tälleensä. Mä uskon, että todella mukavaa tulee olemaan, kun rupeaa treenaamaan board slidea. Koska siihen pääsee aika helposti siihen jyvälle, ja sitten kun sen pääsee, niin sitä pystyy koko ajan niin kuin viemään eteenpäin justiinsa pidemmälle ja erilaisiin obstakkeleihin ja sitten reileihin ja tällätteisiin. Toivottavasti sait tästä niinku ideaa siihen, että miten sitä board slidea lähdetään tekemään. Toivottavasti en selittänyt liikaa, että sulle jää myös itsellesi oivallettavaa siinä. Ja voisin sanoa, että tehdäänkö taas samalla lailla kuin aikaisemmin, että kirjoittakaa kommentteihin, minkä tempun te haluaisitte oppia. Ja sitten, jos se on kirjoitettu sinne, jos sä haluaisit oppia vaikka seuraavaksi ollien, mitä mä en todellakaan rupea selittämään, koska Olli, se on niinku käsitelty jo. Mutta jos sä haluaisit vaikka opetella ollien, tämä on vain esimerkki. Sä kirjoitat sinne ollien, ja sitten sä, tai jos siellä lukee jo ollie, niin sitten sä vaan tykkäät sitä kommenttia. Koska ajatellaan tilanne, että mä otan siis kuitenkin sen, mikä on eniten peukutettu. Niin jos siellä olisi vaikka 10 kommenttia, missä lukee board slide, ja niissä jokaisessa on 5 tykkäystä, niin sehän on aika monta niin kuin tykkäystä yhteenlaskettuna, mutta mä otan vaan sen yhden kommentin, missä on eniten tykkäyksiä, eli jos siellä on 6 tykkäystä vaikka sitten jollekin backflipille, niin sitten se backflipi voittaa. Eli katsokaa se, onko se teidän temppu jo ehdotettu siellä, ja menkää tykkäämään sitä sen sijaan, että pistätte kaikki sen saman toiveen sinne. Aika selkeätä, eikö vaan? Ja sen verran on nyt sanottava, että koska mulla on nyt tässä ollut muutama kivuton päivä tämän Nivusen kanssa, mä oon pystynyt kävelemään ilman sitä kävelykeppiä ja pyöräilemään jo normaalisti, niin saattaa olla, että seuraavassa jaksossa on jo mun tuoretta skeittimatskua. Ja sen verran voin kertoa, että Krugedin olisi kiva tehdä, että jos haluatte oppia Krugedin, ja jos mun Nivunen kestää, ja jos te äänestätte Krugedin voittoon, ja jos mun Nivunen kestää, niin mä lähden tosi mieluusti liukumaan Krugedia ja ottamaan siitä jotain
opetusmateriaalia sitten. Mutta nyt ei muuta sitten tähän hätään, kun nauttikaa tästä, olisiko tämä nyt intiaani kesä vai mikä tänne, ainakin Ouluun tuli yhtäkkiä tosi lämmin, niin nauttikaa siitä. Nähdään sitten ensi oppitunnilla. Moro!